ennen kuin maailma tunsi hänet Edisonina. Hän oli vain Tom-niminen poika. Hänen uteliaisuutensa ja mielikuvituksensa ei tuntenut rajoja, vain mahdollisuuksia. Hänen väsymätön päättäväisyytensä parantaa ihmisten oloja veti puoleensa samankaltaisia henkilöitä. Tieteen pioneereja, joiden vaikutus ihmiskuntaan muuttaa maailmaa vielä tänäänkin. Tällaisesta alusta kehittyi yhtiö, jonka menestys perustuu uusiin ideoihin. Yhtiö, jossa tutkitaan historian jalanjälkiä. Ja samalla aina uusia mahdollisuuksia. Meitä kannustaa kestävä perintö, joka kehottaa meitä uskomaan ideoihimme, joiden avulla maailmasta voidaan tehdä parempi paikka. Tänä päivänä itse Edison voisi ihmetellä saavutuksiamme, mutta hän myös muistuttaisi meitä siitä, että vielä on paljon tehtävää ja että nyt on meidän tilaisuutemme, meidän vuoromme, meidän aikamme tehdä historiaa.